Hyvä lähteä siihen ja toiseen osaotteluun, mutta vielä kerran vierasjoukkoja myllyttää päälle. Eipä myllytäkään, vaan hienosti sieltä tullaan alueelle. Sitten taitava peivit Mynttöseltä. Mynttönen tuo kiekon alueella ja mikä maali! Oi, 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 mikä maali Matias Mynttöseltä! Ja nyt on kyllä semmoista taidetta, että minä taidan ottaa täältä suoraan lennona Kuopioon ja ostaa Matias Mynttöselle jonkun vaikka drinkin. Nimittäin nyt on niin äikäisevä osuma, että täällä meinaa kaveri pudota tuoliltaan, ääni meinaa loppua ja kuva meinaa katketa Matias Mynttönen vauhtiin. Ja katsokaa mikä veivi, ja sen jälkeen uutta veiviä. Kärkiveivi ja ei muuta kuin Rystyltä Oiterqvistin ja peli on 2-0. Wow, ei voi muuta sanoa, kyllä on kaunis maali, siitä laitetaan niin sanotusti ruotsalaiset nippuun ja iltakoneella takaisin kohti Tukholmaa ja peli on kotijoukkueelle 2-0. Maalintekijänä Matias Mynttönen ajassa 59-47 ja näin tämä peli, se saa loistavan lopun kotijoukkueen kannalta ja viimeiset sekunnit pelataan ja kun viimeiset sekunnit pelataan, niin Kalpa voittaa tämän ottelun ja se voittaa tämän ottelun 2-0. Eero Kilpeläinen, ehdoton sankari, 31 torjuntaa tänään ja nolla peli ja Matias Mynttönen veivaa vielä niin loistokkaan ja taidokkaan 2-0 maalin, että sitä kelpaa nauttia niin kuin Pekka Virtasella nauttii.